Siellähän se ukko. Tullokko tuppaan, ukkeli? Katsotko sinä sillä hiirullaan? Ukkeli kahtella, jotta täällä oli hiirullaan. Pienille kissalle. Ei tässä nyt hiirullaisia limpo. Aha. Valtra otto ulos. Keskiviikko aamu. Kyllä se vähän semmoista yskän tapaista tuntuu. Perhana se oli tuossa. Se nuo takit on tuunne hirveti sillä, kun nuo ketjut laat. Sinä kun hikkoo, kun kiskoo ketjuja ees takaisin. Ja sitten kylmänöön, niin se ei ole oikein hyvä. Eilissä iltana otin ton muraanakulla. Niin ei ton, ei niin notjakka olo ole kuin eilissä ua. Se oli vähän kylmettyminen nyt on tämän syy minulla, ihmishirvi. Mä tiisäkki kylmetty. Näin on tämmöstä tämä talvi. Talvinaikka. Ennen tappelin sen rohjeen sen takakana. Siihen nyt katoin joku vinkkas siitä, että siihen on ihan oma työkalu siihen takakannen sulukku. Ja niinhän sen näkyy ole. Niinhän tuo näkyy ole. Enpä oo arvannut, että se pitää tuommoinen olla hydraulipuristin sen takakannen sappaikassa. Mä en tiedä. No sitä ei niin suoraan, ei sana. Se olisi täällä pitänyt hydraulipuristimella. Onko tämä muuten? On se lähtenyt lämmittämään. Onko oikeassa? On se jopa. No ei se ihan oikeassa, kyllä jäljessä on tukea. On se lähtenyt lämmittämään. Ja hyvä on. Vähän saa tällä kelillä. Tällä kelillä vähän lämmitte jo. Piuha pois, kato ottaa öljyt. Moottoriöljyt, kato ottaa. Onko öljyä? Onko sillä öljyä? Opeike. Moottoriöljyt. No samassa se on pysynyt. Ei nyt julka sitä syökkäsin. Syökkerin sauhtu. Ei se syö. Sehän, tonne se pitäisi kyllä ottaa tuo. Se on tämmöiselle ihan vinaalle. No elää nyt kehtää minulle. Elää nyt kehtää. Ihan minä otan tuosta. Muin otetta. Katotaanpa nyt ihan. Ihan nyt, nyt katotaan. No. On se menee, ei ihan yläviivassa ole sopivalla korkeudella. Ei yritä sen käynti. Tästä ottaa ihan pihalle hetkeksi lämpimä ja otan tuon tupaa puut.
Joo, siinä on 3 kuormaa tuli nyt aamupäivästä. Tukkiakki tuli nyt siihen. Nyt pääsen sinne rinteelle. No rinteellähän minä jo perrot, niin tuossa tullaan video siitä. Tuosta kamerasta tullaan video. Hirvet. Mä hautan tälle. Joo. Tältä syömistä. Nyt minä olen täällä solassa. Minä kierrän nyt tuota mehtiä myöten. Minä en tuota ajouralle en aja. Mehtiä myöten kierrän pois. Täällä vielä jäi kuituja tai tuota energiaa. Energy. Niin tuota, ja tukkia jäi vielä, mutta nämä energiat kerran ensin pois. Energiaa etsimässä, kun tuossa nallissa ja sattevarissa. Mutta etkö tästä nyt hävittäjät pääs? Solaatu, plankkon sola. Tästä pääsö hävittäjä, vai mitä mieltä on? Diu. Joo. Kello alkaa olla 24, pitää saunan lämmityksen. Näitä ei hirveästi jäänyt, minä melkein en nyt kiitellä, mutta jos mennä hyvästi, niin loppuu huomenna. Aika hyvissä ajoin kiittämään ajoin. Tältä erree tuo, sillä on nämä tähän asti tehyt, pitäisi on uutta tekemään. Joo, eihän sinne, minä lähden pinolle ajeelle. Näkyy renkaista, että on rumuna kosteilla paikoilla. Aivan tuo aika märkeä tuo. Vettä suorastaan. Sieltä sitä vaan tuottiin kuorma. Mennessä tuo viimeinen kuorma alla vähän se jo. Hankalampi. Piti sahata yksi kanto siinä. Tuon takia just on sahaa hyvä olla. Tuo näyttää kyllä enempi, se on tuota nuuimpa. Oli tämä pelana tämä kellokytkin. Kellokytkin systeemi. Meneenkin, en minä kello. Sanan lämmitöksi. Aukstöks. Sapi jo pikkusen lämmit. Hyvinkin huomenna saas nuo ajettua nuo viimeiset. Tällä erreä se sitten vielä loppuviikosta kerkkiis tehdä. Vähän lisää. Ponsa pitää kyllä kouran rasvata ainakin. Tässä vähän nyt rassoitaan sain yhteyden, niin se antoi vähän tuota ohjeita siihen webastoon tai Eberiseen itse asiassa onnin liittyen. Niin pitää katsotaan. Ei nyt tehdä mitään etukäteen. Jos mennään hyvästi, niin huomenna puun ajo loppu. Jos ei mene hyvästi, niin sitten se ei. Kissakin on tuolla. Kissakietahallikki. Nellä on pikkinen kissakin on siellä. Kissakietahallikki. Tälläkö oli joku ukkeli oli tiellä? Onko näkynä mitenkäs Marskin hiirulaishomma? Vieläkö niitä on jäljellä ollut? Vieläkö on jäljellä ollut hiirulaisia? Pienille kissalle, onko ollut hiirulaisia? Pienille kissalle, tuppanalle. Onko tuppanalle ollut hiirulaisia? Lähepäs tuppaan. Lähtenpä pupskuhommiin. Lähetään tuppanan kanssa pupskuhommiin. Lähetään pupskuhommiin.
pienin kisän kanssa. Tulepas. Lähetään tuppaan. Tulepas. Ukkeli, sinä semmoinen. Ukkeli, oot meidän ukkeli. Pikkinen kissa. Niin se on vaan tämänkin päivän illatsussa sitten. Etkä osu mitään. Kansanliikkeen Ö-tuella. Mikä se on? Minäkin on tässä kansanliikkeen Ö-tuella, niin tupaitan kansanliikkeen Ö-tuella. Karjan kynttä. Jaha, postia on vähäsen. Tuohon muuten nyt on tullut David Brown klubilaisille uusi David Brown tuo kalenteri. Meillä on tuossa Jaakobin ovessa. Sitten Wintersiideriä. Wintersiideriä. Maistettava. Mitä tässä on? Apple, eli tuo omena, et cinnamon. Mitä Linux cinnamon on mulla? Mitä, onko se jokin tuo kaneeliko se on cinnamon vai mitä? Apple et cinnamon flavored. Winter, tämä on muuten kaneelia on tässä vähän puuros. Saunassa kävi just tuossa ja maitetta. Vai onko tämä neilikko? Cinnamon. Enpä tiedä mitä tarkoittaa sinna. Tuossa lukko. Cinnamon. En osaa sanoa. Ei pahempi. Vähän me joulusiideri. Tätä pitää jouluksi ottaa juoda tuota, jo kuusen alla. Sitten leikitellään kuusen alla. Kuusen alla, kunnes päivä koittaa taivahalla, taivahalla. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tip tap, tip tap. Ihanaa joulumusiikkia kyllä tässä kaikille porukalle. Se on vähän jouluinen klangi on tässä. Pepperskaakkuja kohta ruvettava tekemään. Niin se on puolessa välissä, ylipuolen väli jo tuo marraskuu. Marraskuu kaiken sen keskellä. Se ei vaikka niin huppu. Kortti. Tuommoinen kortti. Jaha. 4.11.2023. Saa lukea videolla. Terve vuon, Timo. No terve vuon. Alkutalven terveiset täältä Kaarinasta, Turun kupeesta. Kupeista, kupeiden hedelmä, kupe. Ukko Kultani on seurannut sinun videoita jo monta vuotta ja minä hurahdin niihin loppukesästä. Pahoittelut siitä. Nyt katsommekin joka ilta yhdessä sinun touhujasi. Olet huippuukko. Kenestähän mä puhun? Minun nimi tässä on. On tietysti voina väärään kirjeeseen, niin tulla tuo kortti. Sekin on mahdollista aina nää, joo. Aina kun tuossa alussa oli Timo, mutta tuota, joo.
Tätä kirjoittaessa on lauantai-illatsu ja täällä sataa vettä tai taivaan täydeltä ja tuulee, niin että tukka lähtee. Niin oli meillekin täällä välillä. Nyt on pikku pakka, niin tätä kirjoittaisi. Onkin mukava istua sohvalle ja katsella sinun uutta videota. No kiitoksia. Toivottavasti jaksat ja viitsit viihdyttää meitä vielä pitkään. No katsotaan. Ainahan se tuo kamera niin on aina mukana tuolla touhussa ja joku muukin kamera välillä. Jos toiveita saa esittää, niin olisi mukava nähdä lisää kauppakassia ja kokkailuvideoita. Niitäkin on no, mukava tehdä, mutta ei kerki aina ja katsotaan tulevaisuudessa. Nyt on veiliä ruokia on ollut nyt. Olkaan isällä paistikuppi pitäisi olla uunissa nyt. Joo. Terveiset sinne isällesi ja ihanille kisuille. Hyvää loppuvuotta ja tietysti tulevaa joulua teille kaikille. Sinne Kosuulaan, Nord-Savolaksi. Tanja, Ilari ja pastori Mäyräkoira. Pastori, harvinainen nimi koiralla. Mä epähän se pastori nimi miestä pahen, koiroo kaappahen. Kiitoksia sinne Kaarinaan ja oikein hyvää joulun odotusta. Nyt voi sanoa, nyt ensimmäisen kerran sanoa, että uutta vuotta. Uutta vuotta ja rauhoa. Nyt hyvää uutta vuotta. Nyt voi ruveta toivoa, ei kun reilu kuukausi, niin vaihtuu vuosi. Ajatelkeepa omalle kohdalle tätä. Niin vaihtuu, kaikilla porukalla vaihtuu vuosi. Niin eikö hyvää joulua, odotusta joulua ja hyvää uutta vuotta ja sitten talve ja kevättä. Sinne Kaarinaan teille, Tanjalle, Ilarille ja pastori Mäyräkoiralle. Kaikille muillekin Kaarinaan sinne ja terveiset ja tämmöistä. Kiitoksia. Jaha. Yliopiston almanakan vapahtajamme. Osittainen kuumpimäys ensi syksynä. Osittainen ei ole paljon. Nyt ei teidän olla auringon pimennyksiä ihan kohta. Pimennys ei näy. Täydellinen auringonpimeys näkyy tyynellä valtamerillä Meksikossa, Yhdysvalloissa ja Kanadassa. Pimennys ei näy Suomessa 8.4. Kuun pimennys on 18.9. Niin se rupeaa tammikuussa jo reilun kuukauden päästä päivä on jo vähän pitempi. Tai pikkuhiljaa pitenemään. Minuutti minuutilta. Tilda. Se on jo tammikuun ensimmäisen viikon lopulla niin on jo parikymmentä minuuttia pitempi päivä. Ja siitä se rupeaa kiihtymään sitten kesse. Sen huomaa sitä aika nopeasti tammikuussa, että se pimmeä ei niin nopeasti tule kuin nyt tullut. Porukalla huomatta tämä myö. Eipä kyllä pahempaa siideriä. Aika paljon tullut mieleen tuo klöki. Vähän semmonen klökimäinen on tämä. Aavettia on tässä kalenterissa. On David Brown. Onneksi.
No se on 1690. Tuommoinen taavetti oli meillä, just tuon näköinen oli 990 oli. No tuolla kopilla oli 70-luvulla. Missähän le sekki raktormänössä vai lekkö tämä? Just tuon näköinen tuommoiset tarat olipa. Ja siinä oli tuo hydrostaattiohjaus oli. Siinä taavetissa. Tällä on taavet, ei mitään toukokuun, huhtikuun. Selektä matiikki. Ne on niitä aikoja, ne oli siellä. Nyt on kaikki on ohi jo nyt. Ohi on, ohi on, ohi on, tämä marssimme pian ohi on. Ohi on, ohi on, ohi on, tämä marssimme pian ohi on. Ohi on, ohi on, ohi on, tämä marssimme pian ohi on. Ohi on, ohi on, ohi on, tämä marssimme pian ohi on. Ohi on, ohi on, ohi on, tämä marssimme pian ohi on. Ohi on, ohi on, ohi on, tämä marssimme pian ohi on. Ohi on, ohi on, ohi on. Betoniporsaita on tuonne raja-asemalle. Lypsävät niitä siellä maettoon, niitä suolat runsaat. Suomalaisautoja tullaan Venäjältä, en lähti. Onko ne mänössä sitten? En lähti. No Suomen lippu on tuolla toisessa piässä, eli ne tulivat. Mitä löytte ne siellä? Tuossa tekevät just tuota. Polovinivelen leikkausta. Tuolla ne on isän tuossa operoin. Joo. Semmoinen joulunen klangi on tässä Winter Siderissä. Tää pitää jouluksi ostaa joku 100 pulloa ja jopa kuusen alla sitten leikitellä siellä. Kuusen alla. Välillä kuusesta kuusi se loistaa permannolla. Kaikkien on hauska olla. Joululaulut kirkkaat soi. Lapsen mieli ilakoi. Joo, me kun illatsuu. Hengissä taittiin selvitä tästä päivästä. No on tästä muutama tunti vielä aikaa, mutta tähän asti on selvitty.